viikolla pelimaailmassa oli kohtuullisen optimaalinen viikko, jos multa kysytään. Nimittäin isoja uutisia tuli, eli mulla on mielenkiintoista puhuttavaa, mutta niitä ei tullut mitenkään holtittoman paljon, jolloin tässä ei mene kahta päivää tehdä tätä videota. Lähdetään liikenteeseen heti kaikista isoimmasta jutusta. Nimittäin huujen mukaan Pleikkari vitosesta on mahdollisesti tulossa Slim-versio ensi vuonna. Pleikkarillahan on ollut tapana kehittää semmonen pienempi, vähemmän virtaa kuluttava versio niiden konsolista silleen noin 3 vuotta sen peruskonsolin julkaisun jälkeen. Ja ensi vuonna Pleikkari vitosen julkaista tulee 3 vuotta, jolloin aikajana matchaisi aika täydellisesti. Teholtaan se ei kuitenkaan olisi mitenkään normaali Pleikkari vitosta tehokkaampi, jolloin meidän normaali konsolien omistajien ei tarvitse tuntea mitään kateutta. Energiatehokkuus olisi kuitenkin ihan kiva, koska me eletään tällaista aikamoista energiakriisiä tällä hetkellä. Ja sen lisäksi se, että se konsoli olisi pienempi, niin se tietysti maksaa Sonylle vähemmän materiaaleissa, ja se maksaa Sonylle vähemmän myös kuljetuksissa, jolloin osa hinnasta tai siitä hinnan halvenemista näkyisi varmaan kuluttajillekin, jolloin konsolin hinta saattaisi tippua. Tämä siis kuulostaa kaikin puolin oikein uskottavalta ja hyvältä ratkaisulta kaikille, mutta tämä on edelleen vaan huhu. Tämä on itse asiassa niin ilmiselvä huhu, että käytännössä kuka vaan olisi voinut niinku kehittää tämän näin. Tämä ei vaadi mitään kauhean siistiä luovuutta tai ole mikään kauhean ihmeellinen juttu, mutta toivottavasti pitää paikkansa. Järkevän kuulosilla huhuilla jatkaen, niin huhujen mukaan Nvidia olisi uudelleen julkaisemassa niiden valikoimasta poistettua RTX 4080 12 gigabitista mallia RTX 4070 Ti:nä. Vitsi, tässä menee sanat ihan sikahelposti solmuun, mutta jos te olette seurannut mun näitä videoita tai ylipäätänsä noita näytönohjaajan uutisia, niin tiedättekin varmaan, että Nvidia poisti ton 4080 12-gigaisen mallin sen takia, koska se oli täysin harhaanjohtavaa markkinointia, josta minäkin valitin. Mutta se olisi täysin loogista tuoda se 4070 Ti:nä, koska silloin se tehot ja sen niinku nimitys matchaisi, eikä siinä yrittäisi kusettaa selkeästi kuluttajia. Ainut mikä tässä olisi mielenkiintoista on se, että Nvidia ei ole vielä julkaissut 4070-mallia. Eli tää on vähän niinku se, että sä julkaisit Pleikkari 6 Proon, vaikka et sä oot julkaissut Pleikkari 6. Mutta siis joo, näytönohjaajan kohdalla tää ei ole ehkä niin vakavaa, ja siis tääkin on vaan huhu, saa nähdä tapahtuuko. Ja jos tapahtuu, niin milloin tapahtuu ja paljonko toi maksaa. Mutta nyt se kuulostaa siltä, että RTX 4070 Ti voisi olla aika vörtti. Ja normaalisti mä en tykkään niin kauheasti takertua näihin huhuihin, koska nää vaan luo hirveästi hypeä, ja sit kaikki on pettyneet, jos ei enää tule tapahtumaan. Mutta vielä olisi yksi ihan mielenkiintoinen huhu, niin käydään nyt sekin vielä läpi. Kuten varmaankin tiedätte, niin Horizonista on kehittynyt yksi Sonyn merkittävimmistä pelisarjoista. Toki se sisältää tällä hetkellä vaan 2 peliä, mutta 3. VR-pelihän on nyt niinku Sonyn PSVR 2 lippulaivapelinä markkinoitu. Siitä tehdään TV-sarjaa, ja huujen mukaan se alkuperäinen peli ollaan remasteroimassa myös Pleikkari vitoselle. Eli sisältöä siihen pelisarjaan on tulossa lisää. Ja nyt vielä epäillään, että eteläkorealainen NCSoft olisi kehittämässä Horizon MMO-peliä. Se on ihan taistoivoa jo sekä Horizon 1 että 2 niin kuin co-pelimuoto ainakin. Ja nyt näytetään siitä, että skipataan perus co-pelimuoto, kokonaan hypätään suoraan MMO-peliin. Ei kuulosta mitenkään hullun kuliselta idealta, ja NCSoft on lahjakas studio ja kokenut studio kehittämään MMO-pelejä, joten täysin mahdollinen idea. Mutta jälleen kerran vain huhu, ei tiedetä pitääkö tää paikkansa, ja mikäli tää Project H on ylipäätänsä kehitteillä, niin mitään takuita ei oo, että se koskaan ylipäätänsä julkaistaan, mikäli sehän voidaan peruuttaa vaikka niinku huomenna, jos ei vaan tunnu toimivan. Mutta joo, mielenkiintoinen huhu. Oho, aika hyvää teetä. Vähän semmonen niinku, en nyt halua olla vanhanaikainen, mutta ehkä vähän niinku neitimäinen maku. Mutta aika hyvää teetä. Sonylahan on ollut viime aikoina aikamoinen pakottava tarve tehdä niinku telkkarisarjoja ja elokuvia kauhealla syötöllä niiden sarjoista. Ratchet & Clankista tehtiin elokuva, Unchartedista tehtiin elokuva, The Last of Usista tehdään sarjaa, tai siis on käytännössä tehty ja tulee tammikuussa, josta ollaan jälleen kerran puhuttu. Horizonista tulee TV-sarja, josta mä just äsken mainitsin. Ja Ghost of Tsushimasta on tulossa elokuva, joka ei ole tavallaan uusi juttu, mutta siitä ei ole kauheasti mitään puhuttu. Ghost of Tsushima on tosiaan niinikään yksi Sonyn tuoreista merkittävistä pelisarjoista.
tai tämän kohdalla tämä on erittäin pelisarjoista, koska kyseessä on toiseksi vain yksi peli, mutta ihan varmasti Sucker Punch on paraikaa tekemässä jatko-osaa Ghost of Tsushimalle. Tämän Ghost of Tsushima-elokuvan ohjaajana tulee siis olemaan Chad Stahelski, joka on siis ohjannut muun muassa John Wickit. Ja se providas meille pikkusta tällaista updatea, että missä tämän elokuvan kohdalla mennään. Ja aika alkutekijöissä. Sille elokuvalle on palkattu käsikirjoittaja, ja se elokuvan käsikirjoitus on aika lailla niinku valmis. Mutta niinku julkaisupäivää tai näyttelijöitä esimerkiksi ei ole palkattu ollenkaan. Eli siis käytännössä me ollaan ihan alkutekijöissä, koska se tarina perustuu siihen videopeliin, ja ylipäätänsä se tarina oli mun mielestä sen videopelin ehkä surkein osa. Niin, joo. Ei uvota tähän sen enempää, mutta oli vaan tämmönen mielenkiintoinen ohimenevä juttu, että nyt ainakin tiedätte. Tähän seuraavaan juttuun mä pelkään puolestaan, että mä uppoon liiankin syvälle. Nimittäin Final Fantasy 16 on musta ehkä maailman turhimmassa mankelissa tällä hetkellä. Ihmiset on luonnollisesti ollut innoissaan siitä, että yksi maailman ikonisimmista ja tunnetuimmista RPG-pelisarjoista saa täyden jatko-osan, joka on kehitysvaiheessa jo niinku melkein valmis. Mutta fanit on ollut hirveän pettyneitä, että tämä sarjan 16 osa ei sisällä tummaihoisia henkilöitä. Tämän pelin ohjaaja perusteli tätä ratkaisua IGN:n haastattelussa sillä, että tämä peli sijoittuu vaan sen yhteen pieneen relmiin, joka on saanut inspiraatiota paljon muun muassa keskiaikaisesta Euroopasta, joka oli hyvin valkoihonen. Mutta faneillehän tämä ei kelpaa, koska no, te olette laittaneet hirveitä monstereitakin tänne maailmaan kävelemään, niin vautsi miten realistista, ette voinut niiden monstereiden ohella lisätä myös pikkusen tummaihasta väkeä tänne näin. Eli siis käytännössä fanit on hirveän pettyneitä, koska tää ei oo yhtä ihmiskirjoltaan monipuolinen kuin esimerkiksi Final Fantasy 14, joka oli MMORPG huomattavasti isommalla maailmalla, jonne luonnollisesti pystyy luontevasti sijoittelemaan paljon erilaisia ihmisryhmiä. Siis mun vastaus tähän näin on se, että ei saakeli kiinnosta. Siis monipuolisuus on hyvästä. Lähtökohtaisesti, jos sä oot hyvä tyyppi, niin sä oot hyvä tyyppi. Sillä ei mitään väliä, mikä sun ihonväri tai seksuaalisuus tai sukupuoli on esimerkiksi. Mutta se ei mun mielestä tarkoita mitenkään sitä, että pitää väkisin yrittää tunkea jotain tiettyjä henkilöitä sun tarinaan. Siis jos tän videopelin ohjaaja on sitä mieltä, että se visio on parhaiten toteutettua käyttämällä pelkästään valkoisihoisia hahmoja, niin käyttäkööt. Sama juttu, jos sen mielestä se olisi parhaiten saanut sen toteutettua käyttämällä pelkästään tummaihoisia naisia, niin sit mä olisin ollut ihan täysin fine with it. Se mikä tukee parhaiten sun tarinaa ja miten sä kuvittelet saavas parhaiten kerrottua sun tarinan, tee niin. Ei pidä väkisin yrittää mun mielestä tunkea ja monipuolistaa näitä pelejä niinku vaan monipuolistamisen ilosta. Ja sit tää nykyinen niinku kulttuuri sattuu mua oikeesti hiukan sieluun, koska ihmisiä ei vaan millään saa tyytyväiseksi. Toinen hyvä esimerkki tästä on saman firman Square Enixin toinen massiivinen ja erittäin hypetetty RPG-peli Forspoken, jonka päähenkilö on tummaihoinen nainen. Ja arvatkaapa vaan, onko ihmiset valittanut sitten siitäkin, että kun meillä on tummaihoinen nainen päähenkilö, koska se vaikuttaa liian stereotyyppiseltä. Käsikirjoittajat on ollut valkoihoisia henkilöitä. Niinku ihan sama, mitä sä yrität tehdä, niin aina jotenkin tässä on hirveän poliittista. Ja kaikki pitää tehdä niin jotenkin sille. Siis oikeesti mä pystyisin puhumaan tästä niinku koko loppuillan ja toki joku voi taas valittaa sinne kommentteihin, että mitä varaa sulla on puhua, kun sä oot valkoihoinen heteroseksuaali mies, mutta joo, mennään nyt oikeesti eteenpäin vähän miellyttävämpään. Esimerkiksi siihen, että yli 25 vuotta siihen meni, mutta alkuperäiset Pokemon-pelit on syrjäytetty kuningaspaikalta Japanissa myydyimpänä pelinä. Uusi kaikkien aikojen myydyin peli Japanissa tällä hetkellä noin sellaisella 10,5 miljoonalla myydyllä kappaleella on Animal Crossing New Horizons. Tää taas todistaa sen, miten laadukas pelimaku japanilaisilla on verrattuna meihin eurooppalaisiin ja pohjoisamerikkalaisiin, jonka niinku myyntilistojen kärkeä koristaa koko aika vuosi toisensa jälkeen muun muassa Call of Duty-pelit. Toki New Horizonskaan ei ehkä ihan kaikista paras esimerkki japanilaisesta laatupelimausta, ja no, tälläkään listalla ei tarvitse mennä kauhean alas, että huomaa, että esimerkiksi Pokemon Sword ja Shield pomppaa turhankin pahasti sieltä silmään, mutta toi lista näyttää mun mielestä laadukkaammalta kuin mitä näyttää Euroopan myydymät pelit.
Ja nyt kun mä pääsin tuosta Call of Dutystä jo puhumaan, niin jatketaanko siitä vielä hetki. Call of Duty Warzone 1 servut tulee katoamaan pariksi viikoksi siinä Call of Duty Warzone 2.0 julkaisun aikoihin. Tää on siis sen takia, että kehittäjät saadaan käyttämään niiden resurssit pitämään huoli, että Warzone 2.0 niinku pelaajakokemus on täydellinen tai jotain tällaista. Eli siis suomeksi sanottuna, me halutaan, että te kokeilette vähentää Warzone 2.1 ja siirrytte pelaamaan mielellään sitä. Mutta kriittistä tässä koko jutussa on mun mielestä se, että toisin kuin eräässä toisessa hyvin rakastetussa Activision Blizzardin räiskyttelyvideopelisarjassa, tää ensimmäinen osa palaa parin viikon jälkeen taas pelattavaksi. Ja se uudelleen julkaistaan Call of Duty Warzone Calderana, mutta eikä mulla muutama, vaan halusin heittää pikkusen niinku löylyä kiukaalle. Toki Overwatch 2 on parempi kuin Overwatch 1, mutta ei se tarkoita sitä, että mä haluais joskus ehkä testata sitä Overwatch 1 ihan vaan niinku vähintään vertailun vuoksi. Ei sitä tarvi pois, joo, mennään eteenpäin. Ja tähän loppuun olisi vielä muutama tämmönen mielenkiintoinen julkaisu. Ensinnäkin mun suosikki suomalainen videopeli Control saa nyt virallisesti jatko-osan Control 2. Remedy siis vahvisti, että tällaista oltaisiin nyt tekemässä. Ja Remedillähän on jo tällä hetkellä kehitteillä myös kontrolliin, tai niinku kontrolliin maailmaan sijoittuva 4 pelaajan PvE Coop spin-off-peli. Joten Control-faneille, meille, pitäisi ainakin tästä maailmasta riittää jonkunnäköistä kontsaa. Sitten seuraava Mass Effect-peli sai alkuviikosta semmosen kuvatiiserin, ja nyt toissapäivänä sai kokonaisen 1,5 minuutin videotiiserin. Itse en ole tosiaan tuota pelisarjaa vielä oikein pelannut, niin ei sillä, että mä pystyisin heittämään tähän mitään kommenttia. Tiedän, että fanit ainakin toivoo, että tämän kohdalla kulutetaan oikeasti sitä kehitysaikaa, eikä tätä puskata silleen bugisana pihalle, niin kuin miten Andromedan kohdalla kävi. Ja viimeisenä niin Razer julkisti Wolverine V2 Pro-ohjaimen, joka on siis yhteensopiva PC:n ja pleikkari vitosen kanssa. Tässä on käytännössä paljon, oikeastaan kaikki sellaiset niinku ominaisuudet, mitä Pro-ohjaimelta nykypäivänä haluaiskin. Ja sen lisäksi tämä toimii langattomasti. Ja kaiken lisäksi näyttää vielä oikein hyvältä. Kaikki on siis niinku teoreettisesti erittäin jees, paitsi että tämä maksaa 300€. Niin. En taida sanoa siitä sitten enää mitään sen enempää. Enkä mä oikeastaan taida sanoa enää mistään muustakaan sen enempää, nimittäin tää video olisi nyt niinku done. Jotenkin mä synkotin naurettavan pitkään ja tässä on varmaan oikeesti editoitavaa taas enemmän kuin mitä mun pitäisi, mutta sellaista se on, kun on näin avuton välillä tän kuvaamisen kanssa. Heittäkää he tykkäystä ja kommenttia ja kertokaa näkemyksiä. Mikä oli yllättävin uutinen? Mikä oli mielenkiintoisin? Mitä odotatte eniten? Mitä vaan, että algoritmi tykkää.